Huomenta Jussin keittiöstä tänään, tai itse asiassa iltaa. Päivätoimet on ohitte ja nyt on jo tehty tämä meidän kastike. Basilikko. Ei kannata ottaa kokonaista basilikkoa, vaan latvat ottaa, niin se vähän uusii itseä ja myöskin pikkasen minttuu voidaan alettaa. Olisiko pitänyt ottaa vielä persiliaa vähän? Vähän pienitään näitä, eli otetaan tähän pelkät lehdykät. Pyyhkästään viheriät kuppiin. Ja sitten kun meillä on tämä yhdet osa, lisätään siihen. No, tuommoinen puolen lusikkaa sokeria. Pistää vähän vielä. Noin. Sitten meillä on täällä, nyt menee mainoksen puolella, mutta mä oon sitä Savu Maldonia. Ja se on kyllä, siis mä tykkään ihan helvetisti. Oli sit kuinka paljon vaapurikerimiesten oma juttu. Mä käytän sitä todella paljon. Ja sit mä lätätään siihen kermaviiliin, huomatkaa muuten Hakman Sorsakosken haarukka. Yksi hienompia haarukkamalleja mitä on. Ei oo mikään Ikea saakeli tusina tuote. Näitä saa kirppikseltä ostettua melko edukkaasti. Ja tässä on esimerkiksi semmoinen hienous, että jos tällä tökkää perunaa, niin se peruna ei halkee. Sitä voi käyttää siinä ihan rauhallisin mielin. Kun sitten taas tommosia nykyajan peltihaarukoja, niin se on kappaleen se peruna heti. Noin. Siinä meillä on soosi valmiina. Pistetään se jääkaappiin huilaamaan. Ja tämä päivän illan ruoan aiheena on tämmönen juhannuksen jälkeiset fish and chips. Ja jos germaani jotain osaa tehdä, niin ainakin hyvää vehnäolutta hän rakentaa. Meillä on siinä öljy lämpiämässä, induktioliesi 2000 wattia varmaan sitten on toiminnalla. Meillä on täällä lämpömittari, näyttää ulkolämpöä 16,1, tänään ei ole helle enää. Öljy on jo lämmennyt tommoseen 104-155, oho hurjaa vauhtia mennään 170-172. Se on muistaakseni tuommoinen 180, kun hyvä pudotellaan vähän tehoja täältä pois. Joo, nyt on se 180, mutta se kyllä jäähtyy siinä kohtaa, kun tuohon isketään tuotteet. Ja nyt me aloitetaan homma, eli ensin me haetaan kalaa, ja tässä tapauksessa se on norjalaista ruijan pallasta. Pikku hetki, käydään kalassa. Täytyykö ottaa tuo metallikoukku oikein? Että saa enää. Nyt on mikään mössi silti. Ei varokaan siitä koukku. Enemmän siinä takaraa. Odot nyt vielä. Nonni. Onneksi ei paljon pärskinyt, ollaan vielä ihan kuivia. Mitä nyt tietysti kosteuttava tuote on tossa. Tästä me nyt aletaan. Tää meillä on
äskeinen ruijan pallas vähän tällainen pienempin kappaleena. Ensimmäisessä pöntössä meillä on vehnäjauhoa, johon on sekoitettu sitä tarpeellista suolaa sekä valkopippuria. Sitten on kananmunaa ja ehkä tippa kermaa tuolloin pehmittämässä hommaa. Ja viimeisessä sitten tuo kansainvälinen meininki, niin meillä on japanialaisia pankojauhoja. Ja onko ne japanialaisia, mutta sanotaan nyt japanialaistyylisiä. Pistetään vähän tuohon vielä hetkeksi huilaamaan. Tehdään näitä vähän useampi tähän valmiiksi. Vehnäjauhu tarkoitus on se, että kananmuna tarttuu vähän paremmin. Kananmuna tarkoitus puolestaan on se, että nämä hassut pankojauhot, siis ihan tavallinen korppujauhokin käy, mutta tämä pankojauho on vähän tämmöistä karkeampaa tavaraa. Ja mä käytän näitä pihtejä sen takia, että jos tämän tekee sormi, niin tässä on hetken päästä semmoiset sammakkosormet, semmoiset klumppipäiset sormet, että ne ei enää ole kauhean mukavat. Ulkokeittiössä on se hieno puoli, että täällä voi vaikka vähän sutatakin. Ei tuu emäntä lyömään heti korvia. Voi tietysti tullakin, se on vähän emäntäkohtainen juttu, mut meillä on sellainen sopimus, että mä saan sutat silloin, kun mä kuvaan, niin te ette näe, kun mua lyödään. Ajetaan taas vähän alas tuota. Ja se, että nyt kun meillä on tuo rasvakeitin tossa, niin kannattaa muistaa, että ei liian kuumaksi, ettei se pamari palamaa. Tässä olisi hyvä olla myös kansi sitä varten, että jos käy niin huonosti, että tuo öljy pelmahtaa tuolla palamaan, niin voi laittaa kanne päälle ja vähän rauhoittaa sitä. Mut nyt meillä ei valitettavasti ole tuohon kantta, joten jos niin käy, niin sitten täytyy keksiä jotain. Missään nimessä sinne ei saa vettä laittaa, niin kuin tiedätte. Niin, että minkä takia ei saa laittaa vettä. No kokeilkaa se, älkää helvetis kokeilko. Se höyrystyy se vesi tuoli ja pasauttaa tuon kaiken rasvan ilmaa. Ja jos se palaa, niin siitä tulee semmoinen tulisoihtu, että ei teidän keittiönne välttämättä tykkää siitä. Voi olla, että palokunnalla menee hetki aikaa saapuu ja sillä aikaa on jo torppa palannut. Noin, nyt tää alkaa olla jo aika hyvällä mallilla tää meidän touhumme. Viimeiset palat isoa kampelaa on siellä. Tuohon on tullut jotain lientä, se menee varmaan tonne. Juu, ruijan pallas, se on tämmönen, niin kuin näitte, suuri kokoinen norjalainen kampela. Noin, nyt on homma hoidettu, pistää nuo loput tuonne vielä, niin jos johonkin tarttuu vaikka jotain. Noin. Ylimääräiset jauhot voidaan pöläyttää tonne. Ulkolämpötila 15,8. Öljylämpötila 180 ja jotain. Se on varmaan riittävä. Aletaan paistua. Katsotaan, miten meidän öljylämmöllä käy, kun siinä on
Ei, kyllä meillä täällä on lämpöä edelleen. 175, ihan hyvä. Toi on erittäin kätevä tommonen induktioliesi. Se on vähän niinku kaasuhelloa käyttäis. Paistoastia täytyy jo teräksinä. Joopa joo, ja tää on niinku, tää esittää nyt sitä pallerojuttua, just mitä mä sanoin. Sen ehkä uskaltaa laittaa vähän lisää. Liikaa ei kannat laittaa, koska jos sinne räjäyttää kaikki kerralla, niin siinä käy niin, että tuo öljy jäähtyy ja siitä ei tule hyvää. Oikeastaan tuon kipapohjalla voisi laittaa vähän talouspaperia. Ei se sitten lillu siinä öljys, jos sitä jäät on kovin. Pistetäänkö pykälä lisää lämpöä? Ja tätä kypsyyttä niin lähinnä katselee tuosta pankojauhojen väristä, millaiset tuosta matkan varrella muuttuu. Tämä alkas näyttää hyvältä, mutta lukuun on hetken vielä. Silleesti. Nyt meillä alkaa olla tuo öljy sillä lailla, kun se kuuluu ollakin, että se on riittävä kuuma. Ja ollut riittävä kylmää. Ja viimeinen kalapala. Käännetään vähän välillä. Vaikka puhutaan upporasvasta paistamisesta, niin hyvä, niin silti on vähän kierreliä käännellä. Noin, kalat alkaa olla aika lailla valmiit. Ja sen takia tämä ruokalaji on nyt nimeltään juhannuksen jälkeinen fish and chips. Et juhannuksestahan jää aina uusia perunoita. Me ollaan nyt siivutettu ne uudet perunat tolleen vähän niinku uuteen muotoon ja käytetään ne tässä mukana. Tää on varmaan kans ihan ok jo. Ja nyt toi öljy on niin kuumaa, että me ei kannata kauaa tässä paskaa puhua niin sanotusti, vaan lähdetään sijoittaa sen näitä perunoita. Näitä ei nyt taas laitet ihan kaikkia kerralla. Noin. Ohohohoho. Se on mitä enemmän on vettä, niin sen enemmän se kuohuu. Ja ymmärrätte mitä mä tarkoitan sille, että jos toi nyt palaisi,
niin olisi meinaa melkoinen valkeitos. Tekisi mieli vähän maistaa, mutta... Nää alkaa nää meidän ekat perunat tulee tää valmiit. Ei oo ihan suht hyvän näköisiä. Ja kun nää on jo esikeitetty, eli kertaalleen tätä settiä on jo pureskeltu, niin se ei sit niin kauhean pitkää kypsymisaikaa vaadi. Ja suosittelen laittamaan tälleen vähän tää kauha kautta, että ei kaadet niitä ihan suoraan tonne, ettei käy sillä lailla, että roiskitaan jotain öljyä itsemme tai jonkun muu päällä ja muutakin saadaan pidettyä toi kuohu menees vähän aisois. Ja sitten tuohon kannattaa pistää sitä suolaa taas vähän lisukkeeksi. Tämä on loppuviimeksi aika nopea ruoka, kunhan vaan tekee esivalmistelut. Loha, sanois venäläinen. Hyttynä. Ei ollutkaan. Tämä niin sanottu wokkipannu on kyllä niin kuin muodoltaan wokkipannu, mutta koska tässä on joku pinnote, niin tätä ei voi suoranaisesti wokkipannun käyttää. Ja ehta tuommoinen wokkipannutouhu, niin siinähän vedetään semmoisiin lämpötiloille, että mä veikkaan, että toi pinnote ei kestä sitä. Tämä on eri juttu tämä öljyhomma, kun tässä ei nyt ihan mielettömiä lämpöjä käytetä. Lämpömittarikin voidaan varmaan laittaa pois, meistä enää tarvit. On erinomaisen kätevä tämmönen laite. Se käynnistyy itsellään, kun avaa ton puikon. Ja toi piikki on niin ohkane, että se on melko nopea suoritteessaan. Ja tää USB-ladattava. Hieno laite. Sitten vielä viimeiset. Otanko vielä kerran väriin koko setti. Tässä just nähdään, minkä takia tämä on hyvä tehdä ulkona, nimittäin öljyä vähän roiskuu. Täällä pihaa se ei niin kauheasti haittaa. Olisiko se sitten siinä?
Niin, tää kauha, tästä piti sanoa, tämä on kai ostettu Thaimaasta tai Kambotsasta jommasta kummasta joskus, mutta tää on tosi hyvä. Sammutetaan tuo samalla.